No niin, tultihan me sitten kuvailemaan vielä yksi video tänne. Mä en tässä tiedä, että missä helvetissä me ollaan. Me ollaan jossain Ylöjärven nurkilla täällä teidän faijanne työmaalla. Tässä on se hitassi. Ja hei, joo, tultiin tänne nää vähän kuvailemaan. Ajateltiin, että tää on ihan vitu hyvä paikka. Avonaista, ei puita, ei muut on varastamassa meidän spotteja, mutta sit kun täällä ei tuule, niin täällä on näitä saatanan hyhysiä. Et sillä viisiin. Mut hei, joo, semmonen yksi pieni idea mulle itseasiassa tulikin mieleen. Mä itseasiassa jo oon sitä vähän seuraillut tässä pari päivääkin jo ihan tällainen livenä, niin asiat on pienimuotoisesti tuolla muistissa omassa pääkopassa. Ja tätä kyseistä asiaa koskee myös itseäni aika paljonkin. Tai no ei paljon, mutta sanotaan semmonen 30 rossaa. Sellainen asia kuin mielensä pahoittaa. Mä en ole varma, onko puhunut asiasta koskaan. Olen varmaan siis jossakin striimeissä ja ohimennen maininnut asiasta, mutta eni vitun case. Eli semmoinen juttu kuin mielensä pahoittaa. Eli tätä näkee YouTuben videon kommenteissa, live-striimeissä. Esimerkiksi heitetään nyt tällä, että tänä viikonloppunakin oli vaikka TRMP:n synttärimaratoni. Ja oli siellä lähestulkoon kuka tahansa striimaamassa ja tällainen, kun jossa siis oli web-kamera käytössä, niin kommentti oli sellaista, että joku siis randomit pennut käy aina uikuttamassa ja vinkumassa, että ihan paska striimi, vittu sä oot ruman näköinen äijä, miksi sä näytät tollain vitun perseelle ja tällainen näin. Joo, se oli yksi vaihtoehto. Sitten oli esimerkiksi oli Laepavian synttäristriimi, mitä mä kanssa kattelin sellainen ohimennen. Jätkät veti pitkänä 8 tunnin striimi kutakuinkin ja oli ihan hyvää paskaa, itse tykkäsin kovasti. Ei mitään, hyvä jätkät, hyvää settiä. Ja esimerkiksi Rauski oli aikamoinen vittuilun ja pilan kohde. Että siellä kysyttiin kaikkea, tai niin kuin sanottiin kaikkea vitun typerää, että miksi sä näytät tolta, miksi sä oot kaljuntuva kääpiö ja kaikkea niin kuin tollaista, siis tosi henkilökohtaista paskaa. Ja siis ja Rauskin vastaus oli kutakuinkin sillä, että miksi sä oot homo sun äites kanssa, tällainen, siis vitun hyvin sanottu, en mä sitä kiellä. Että niin kuin ei anna minkään sortin niin kuin painoarvoa ihmiselle, joka tulee sinne vittuille. Ja kaikkea, että mene töihin kommentteja. Terveisin Viljami, joka on käynyt muun muassa marjoja poimimassa joskus vittu 3-vuotiaana ja saanut 2 euroa siitä sitten vittu palkkaa. Miksi ihmiset tekee tällaista? Siis nämä on jonneja, koska mä voin perustella siitä, että koska anonyymiteetti ja niin kuin vanhemmat ihmiset kautta aikuiset ihmiset, ne tietää, mikä on homman nimi, ne tietää tämän skenen paljon paremmin ja on ollut usein mukana kyseisten heppujen striimeissä ja videoissa. Kyllä ne tietää, mitä ne tekee tällä hetkellä, opiskeleeko, käykö ne töissä ja tällainen. Niin mä veikkaan, että ihmiset ei käy vaivautumassa sinne, että sä menet vinkuun muiden videoihin striimeen, että miksi sä oot niin rumaa, miksi sun tukka on tommonen, miksi sä käytät tollasia vaatteita. Ja siis mennään ihan vitun henkilökohtaisuuksiin. Ja sama oli myös Edspeaks, joka teki videon nimeltä Läski. Ja video koski sitä, että hän on saanut ihan vittu aikojen alusta kommenttia videoita, että Eetu, sä oot lihava, Eetu, sä oot läski, miksi sä oot tommonen pikkupunkero ja tällainen näin. Ja niin kuin Eetukin sanoi siinä videossaan niin kuin osuvasti, että, niin kuin, että hän on fine sen asian kanssa. Että ihan vitun sama, jos joku tulee sitä sanoa, niin se on sillä tavalla, että no, asia on tiedossa, mutta en mä välitä, miksi mun pitäisi välittää. Ja siis mä oon esimerkiksi saanut itse vastaavanlaista kommenttia, vitun lihapulla ja kaikkea tällaista vastaavaa. Siis se on vitun hauskaa mun mielestä, koska niin kuin, mä en ota sitä henkilökohtaisesti, mä en välitä siitä, miltä mä näytän, mitä mä pukeudun, mitä mä sanon tai teen ja tällainen näin. Mut siis nämä pikkujonnet, trollit, ne yrittää niinku saada aikaiseksi niinku pahaa mieltä, huonoa fiilistä ja vähän niinku negatiivisuutta niinku yrittää lyödä ilmapiiriin. Sama munkin striimessä ollaan sanottu, että lopeta striimaa, minä menet töihin. No vittu, mä olen ollut töissä viimeiset 6 vuotta ja olen edelleen, että mä menen sitten töihin, kun mulla on taas niinku työvuoro merkattuna, että vapaata on edelleen, niinku huomennakin. Ja Mut miksi? Miksi niin kun mikään ei vittu riitä? Aina löytyy joku vinkuja, joku siis vitun 12V pikkuläski pizzanaama käy huutaan anonyyminä. Äiti on antanut olla 2 tuntia ekstraa tietokoneella, sitten menee huutelemaan ihmisten striimeihin ja videoihin kaikkeen.
Siis sillä on ihan vitun typerä. Siis totta kai nyt jokainen saa omalla ajallaan tehdä mitä vaan, mutta niin kuin kuin surullista, että ihminen käyttää vapaa-aikansa tommoseen. Että miksi? Siis mitä väliä sillä on? Jos mä sanoisin Zoikosta, että vittu sä oot tommonen joulupukki persennaama. No mitä sitten vittu? Vaikka olisikin. Mitä vitun väliä sillä on? Siis miten se mun sanominen vaikuttaa siihen ihmiseen? Siis mä tiedän, että Zoiko saa ottaa asian läpällä, koska mä oon tämmönen ihmispersen muutenkin. Mut niin kun, sitten just sellaiset tyypit, jotka on niin kun, ei ole kertaa käynyt vaikka kyseisen tyypin videoilla tai striimeillä, niin ne yrittää saada tätä paskamyrskyä aikaiseksi ja yrittää saada ihmiset rikkeröityä. Niin en mä tiedä, siis se on jotenkin, se on ihan vitun säälittävää. Te ihmiset, jotka teette sitä, niin te ootte ihan vitun säälittäviä. Ja te ootte niin kun oman elämänne hopeamitallista ja te ootte niin kun se pahin ja syvin kuona niin kun kyrvää ja persereijän väliltä, mikä on muhinut siellä sen viimeiset 3 vitun vuotta. Mikä on teidän isän aiheuttama. Et niin kun, te ootte paskaa, joka tekee sitä. En mä sitä sano, mutta niin kun, te ootte myös vielä ihan vitun surullisia tapauksia, jotka tekee näin. Ja mä en ymmärrä, miksi, niin kun, miksi pitää vihata jotain tyyppiä tai mennä ilmaiseen paska mielipide, vaikka ei kyseinen ihminen tiedä ihmisestä mitään. Että tota, sä oot paskaa, sun videot on paskaa, vittu sun pelivideot on paskaa, sun vlogit on paskaa, striimit on paskaa, niin siis niin kun, mitä mä sen sanon, siis niin kun kritiikin mä ymmärrän, jos se on sanottu hyvin se kritiikki, eikä sillä, että no video oli ihan muuten ok, mutta se oli ihan paska. Niin eihän toi ole kritiikkiä, se on vaan niin kun suoraa vinoilua ja vittuilua siitä, että en tykännyt sun videosta. Mutta miksi tommonen niin kun mielipide pitää ylipäätään sitten kertoa, koska se ei hyödytä mitään, kyseistä henkilöä se ei kiinnosta vittuakaan mitään, kun 13V räkänokka käy siellä niin kun avautumassa, koska ne on just näitä tyyppejä, jotka ei uskalla itse tehdä videoita tai ei kykene siihen, tai ollaan vitun pummi tietokone tai kameravehkeet sun muuta. Helvetin tekopyhästi sanottu, koska me kuvataan täällä Zoikon vermeillä, mutta siis niinku ne ihmiset, jotka ei itse uskalla kautta osaa tai halua tehdä tätä, niin ne käy vittu muille vinkumassa siitä sitten, että vittu tää on paskaa, me töihin, lol, apina, lihapulla, persereikä. Ja siis niinku ei sitä kukaan hyödy mitään. Et mitä vitun väliä? Siis te vaan käytte niinku tuhlaamassa omaa aikaanne siihen, että te käytte niinku muiden videolla sitten vinkumassa. En mä siis niinku, mä en ymmärrä. Siis niinku, miksi ihmiset tekee sitä? Jos siellä on joku, joka tekee tällaista, niin miksi? Mitä niinku iloa te saatte siitä pieneen paskaelämäänne? Et niinku, mullekin oli yksi kukahan vittu se, en muista, niin siellä oli kans yksi tyyppi, joka oli ihan vitu hauska. Siis joku Jonne siis justiinsa, että sanoi mulle, että lopetat YouTube-kanavas ja teetkö yhteistyövideota sen takia, että saat ihan vitusti massia. Joo, sitä just. Ja tällä enää, että onko pakko tehdä yhteistyövideoita, että saisit fyrkkaa, koska niin kuin tämän viimeisen, kuinka kauan mä nyt tätä onkaan tehnyt, 7 vuotta, ei ole massia tuonut kassaan, niin vitu hyttyset. Niin tulee sitten avautua, että lopeta kanavassa YMS. Mutta se oli niinku siinä mielessä hauskaa, koska siis ei mua kiinnosta, mikä joku pieni poikanen sinne tulee sitten avautua. Että se on niinku hassua, että niinku anonyymisesti kyllä uskalletaan sanoa. Mutta jos niinku päin niinku näköä, siis kasvotusten, ei kukaan tulisi sanoa tätä. Mä tiedän sen niinku ihan vitun varmasti. Että niinku, ei siinä ole niinku mitään mieltä. Et, jotenkin vitun, siis vitun surkeeta, ihan vitun naurettavaa paskaa. Et, no, mitä tähän voi enää sanoa? Että ihmiset tekee sitä, koska ne vaan voi ja koska nykynuoriso on osaltaan ihan vitun paskaa ja ne tulee sitten. Ja sitten jos joku YouTubettaja menestyy tai saa jotain vitun hienoa ja siistiä tai ostaa jotain vitun hienoa ja siistiä, siellä on aina joku pätemässä se, että vittu sä teet tätä rahan takia. Bla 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 bla. Mitä sitten vaikka tekisikin? Mitä vitun väliä sillä on? Miksi se niinku kenenkään persettä kutittaa ja kaivaa? Mitä kukin tekee itse YouTubessa? Siis sehän on vaan niinku mun mielestä niinku kateellisten merkki sillain. Että miten jaksaa vaivata niinku omaa aikansa siihen, mitä muut tekee YouTubessa? Miksi sä teet sitä samoin? Vaikka sillä on anonyymiteettiä käyttäen, että Et näytä omia kasvoja kyseisellä videolla, mutta teet jotain videoita ja hommaat partneridiilejä ja kaikkea muuta vastaavaa paskaa eri firmojen ja merkkien kanssa, niin sä voit tehdä sen ihan saman. Mutta kun nämä kyseiset pennut ja paskaosteista uskalla tehdä, että
En mä tiedä. Siis ihan niinku itseäni niin toistaen, niin te ootte kyllä surkeita. Siis niinku pakko se on sanoa, että jaksaa välittää siltä, mitä niinku muut tekee tai miltä ne ihmiset sitten näyttää, niin nee. Et semmoista, että on se. Kyllä teillä on niinku, joka tätä tekee, niin kyllä teillä on ankea elämä oikeesti. Ei jaksa ymmärtää ja just se, että mä en ymmärrä siitä, että mitä ihmiset hyötyy siitä, kun ne tekee sitä. Että eihän siinä niinku, että saa siitä mitään, koska suurinta osaa ihmisistä ei kiinnosta teidän huonot ja paskat mielipiteet siitä, mitä kukin tekee ja yömässä, niin miksi sitä vaivautua, mutta kai se on sitten coolia. Ne voi kertoa kavereilleen ja kaikkea, että ei vittu, menin läppävien striimiin ja menin haukkuun kaikkia kusipään homoiksi ja ne ei kommentoinut mitään takaisin, niin vittu mä vedin ne hiljaiseksi ja mä olin ihan vitun kova äijä ja vittu. Älkää ihmiset tehkö sitä. Se on tosi typerää. Siitä ei kukaan hyödy mitään. Paitsi totta kai niin kuin me sisällön tuottajat saadaan sitä vaan vitu hyvät naurut, että jonnet jaksaa käyttää omaa aikansa siihen, että ne on vitun kovissa ES-pärinoissa ajaa viritetyllä mopolla ABC:ltä kotioon ja sitten menee vielä pärisään sitä tietokoneella, kun äiti antoi luvan sitten olla 2 tuntia ylimääräisessä tietokoneella. Että ei siinä, jos se on teille niin kuin avartavaa ja mielenkiintoista, niin olkaa hyvä, mä sitä voisin totta kai estää, mutta niin kuin on toi nyt vaan ihan vitun tyhmää. No, kertoo niin kuin aika paljon ihmisestä, että millainen kyseinen ihminen on, että täys vitun persereikä. Silleen. Mut joo, ei kai tässä mitään. Sain puhuttua, sain kerrottua oman mielipiteeni ja asiani tästä kyseisestä vitun illuusiosta ja sitä kaikkea. Mut ei siinä mitään. Muistakaa ihmiset, jotka teette video tai sisältöä tai ootte Instagrami-feimejä, ties mitä vittua, niin ei sitä vaan siis kannata välittää. Ja etenkin kun tätä on nyt itse tehnyt 7 vuotta, niin siis kyllä mulla on niinku aika kova suoritin siihen, mitä ihmiset muuta sanoo, jos on tän henkilökohtaista, että sä oot rumaa, sun tukka on rumaa, vittu sä oot lihavaa, vittu sulla on tyhmiä vaatteita, sulla on paska-auto, niin who gives a shit? Että kiitos, se on kommentti siinä ja kiitoksia Viefsistä, niin saa mulle lisää sitten vähän mashia tonne YouTube-rahastoon, että kiitos, että olette kattonut video ja kommentoinut, niin here comes the money. Mutta ei mitään, kiitoksia teille, että katsoitte videon, kiitoksia teille rakkaat katsojat, jotka olette tukenut ja ollut meitsi rinnalla monien vuosien aikojen ja kaikille mieleensä pahoittajille, niin astakaa pitkä vittu, eksiä. Mä oon homo, mä en mene kyrpää.